Häntä ei eikä korolla viivalla näy. Ja lähtömme on liikkeellä. Ykkönen lähtee, se on auton mittaa ja kohta kaksikin auton mittaa. Kakkospaikalle Nautiaisen Sami tässä vaiheessa. Kolmospaikalla Arola yrittää kiertää sieltä koko pakkaa ulkokautta. Nyt katsotaan. Vähän joutuu pehmeille, mutta kolmanneksi kuitenkin nousee sieltä. Ja kolmas sija vielä on vähän parempi lokero, silloin päästään suoraan sinne välierien puolelle. Nelospaikalla jatkaa Nousiainen. Vitospaikalla pyörähtää sitten kakko. Mutta pääsee jatkamaan. Nyt kakkospaikalta pyörähdettiin. Olmaan neljäs Kanerva, mutta Kyttönen kärjessä. Arola nousi Nousiainen neljänneksi kakko ja Kanerva jatkaa sitten viidentenä. Jolko lähtee? Tasaisen puolesta lähtöä mennään. Ei riitä Siikasalo kuittaa kärkipaikan Arvilla, mutta kakkoseksi Laapotti tulee kolmospaikalla ja haastaja tulee rinnalle jo Laapotillekin. Ja se on Virtasen Niko, saa 900. Nousi hetkeksi aikaa siihen kolmospaikalle, mutta Laapotti kuittaa tuon kolmossijan takas, mutta ei Nikokaan siellä periksi anna. Nyt pääsikö tonne sisäpuolelle? Nyt taisi se onnistua lopullisesti tuo sijoituksen vaihtuminen, mutta vielä ei tulla ruutulipulla, ettei puhuta lopullisesta mitään. Siikasalo kuitenkin kärjää. Arvila kakkosena, Virtanen tulee kolmantena, Laapotti neljäntenä ja vitospaikalla numero 15, Lohtolta, PM ja V. Lokerolla on merkitys. Jokaisella siellä 1, 2, 3 on tässä EVK-kaaviossa merkitys. Se on aina parempi lokero. Ja paras lokero on tietysti tuo voittajan lokero, kun se lunastaa saman tien finaalipaikan. Sijoitus tarkoittaa Virtanen Arvolommi ottaa sitten tuon välieräpaikan loput keräilee. Nyt keräillään lähtöä 3 ja siihen mukaan 26. Töytäri sieltä sisältä sitten hietapohja. Ulos katsotaan mitenkä se sitten muuttaa tuota. Ei kyllä sieltä Larimaan taitaa ja tulee aivan Töytärin rinnalle, mutta nyt jäi kyllä pahaan paikkaan. Mutta pystyy pitämään hienosti kakkospaikan siinä. Töytäri edelleen kärjessä, hietapohja tulee kolmantena. Sitten erämies ja häntiä hoitelee Simolan Eero. Ja Itävalko vaatii jo kärjestä vauhtia. Nyt on kova taistelu. Katsotaan, mistä tämä johtaa. Se johtaa siihen, että hietapohja nousee kärkeen. Itävalko kakkoseksi, erämies nousee kolmanneksi, Töytäri jatkaa neljäntenä ja Simola viidentenä. Matti tonne ulkopuolelle ja ulkosia neloseksi. Nähdään kohta vanha piha hieman parantaa asemiaan. Oli nousemassa kolmanneksi, kun nyt pyörähtää kaikkia takajoukoista. Otetaan sieltä. No, listaa mustaa. Nyt on lupa. Tuleeko siihen sitten väliin vielä rädy nolli ja tulee ja siirtyy jopa ainakin hetkessä aikaa kävi Peukeutin keula ja tuolla ohi ja jälleen kävi, ei ole enää, mutta
nyt siirtyy ja jos pysyy sisäladulla, niin se on siinä. Pysyi. Peltolan Aleksi HK Vio Racing Team VV:llä tulee siinä kakkospaikalla. Suursalmen Jani Syntyrinpesu VV:llään siinä kolmospaikalla. Ja Seppälä Sisu Volkswagen 1300 nelospaikalla. Töytäri lähti hetken aikaa sisältä hyvin, mutta sitten tuli vaihde pisti varmasti. Sieltähän sitten Simola Eeron pitää kärkipaikalle. Kenpäs kakkoseksi, se on Kanerva, joka on siinä kakkospaikalla. Kolmospaikalla tulee menee kärkeen rätykakkos. Jep, Sampoja silloin joukkointoa viivota. Arju, että laskee parhaiten. Suomen lähtee kertamaan. Ei vielä. Nyt on pyörähdys ja nurinhan se meni. Päivän ensimmäinen kaato. Kiertääkö sieltä ulkoa Harju kärkeen? Kyllä yrittämään tuota ohitusta. Kovasti siellä Ville Vattinen pyörittää ohjauspyörää. Ai, se pyörähdys tuli. Silloin olemme luvat. Arvilommi Töyttäri nousi ääneen, nyt viedään Arvilommi päästä aika hyvin, sanoin Karhu. Kyllä. Jaatinen on tykittämässä Korhonen on siinä kakkospaikalla ja nyt pyörästää räty. Tarttaahan se. Ja nyt viedään Tykkästä ja Ikävalko on menossa kärki paikalle. Pitää. Tykkänen tässä vaiheessa kakkospaikalle. Kenpäs kolmanneksi, Siikasalo kolmanneksi, Hietapohja neljänneksi, Arvilommi viidenneksi ja Virtanen tässä vaiheessa sijalla 6. Kilpailija 27, mustavalkoinen lippu ja syynä painaminen. Kovasti siellä Kykkänen nyt Ikävalkoa härnäilee täällä pikkusen ajolinja leveä, menisi leveä, mutta katsotaan. Kykkänen lähtee hakemaan ulkoa ja nyt sitten sisälle, mutta kyllä siellä menee Ikävalkokin sen verran lujaa, ettei se nyt voituspaikkaa tullut. Edelleen Siikasalo kolmantena, Hietapohja neljäntenä, vitospaikalla tulee Virtanen, kutospaikalla Arvilommi. Aika tiiviissä nipussa on vielä kilpailijat tässä vaiheessa. Ainakin tuo 5 kärki. Siinä kun 2 rupeaa nahistelemaan, niin takana tuli, joilla aukeaa hyvin ovia. Hyvin aukeaa ovia. Kolmannelle lähdetään Ikävalko Ykkönen, Hietapohja, nyt lähti hakemaan Hietapohja tuolta ulkokautta linjaa, mutta sen verran lujaa menee tuon edessä menevätkin, että siitä ei ollut. Ja nyt lähdetään hakemaan sisäpuolelle linjaa, mutta siellä on reikää. Pikkusen tervehditään edellä menevää, että mekin ollaan täällä tulossa. Sisään tarkkana nyt Lari olla, ettei siitä lipsahda sisäpuolelle reikää, ettei nämä takana tulevat sen kyllä käyttää.
käsittääkseni viimeinen varvi alkamassa, edelleen Ikävalko kärjessä, Kykkänen kakkosena, sieltä pohjalla neljäntenä, viidentenä Virta, tulee Arvi Loppi. No, nyt tulee sinne Kykkäsen rinnalle sitten Hietapohja ja toi on, ei siinä vaihtunut sitten sieltä. Sen verran ajettiin tervejärkisesti, ei ruvettu hirveästi nahistelemaan siinä. Ja ruutulippu on painotella Vespan EVK-luokka voittoon tänään. Lari Ikävalko, Kykkänen kakkonen, Hietapohja kolmonen, Siikasalo neljäs, viides Virtanen ja kuudes Arvi Loppi. Käskeessä lupa lähteä. Vanhapia ja Heikkilä. Odotettu kärkipaikalle Siikasalo, Simola ja Virtanen. Paikassa tietysti käydään sitä taistelua, kun se on. Oi, ja nyt kaatuu Virtanen ja pyörii mut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ja onneksi pelastaja. Lupa lähteä. Vanhapiha vastaa Jaatinen ja nyt katsotaan. Sitten Jaatinen jälkeen onko siinä sitten Harju kakkospaikalle yrittää Jaatinen sieltä ulkokautta Siikasaloon nähden tuolta kolmospaikalla. Ville pitää kyllä. Kilpailija 13, mustavalkoinen lippu ja lipun syynä perään ajo. Kyllä Siikasalo pystyy pitämään tuon kolmospaikan, Jaatinen neljäntenä, Simola viidentenä, kuudentena Heikkilä. Ville-Matti Vanhapiha 30, yrittäjä Karkkilasta kärjessä. Urakointi Vanhapiha, koneurakointi Vanhapiha, SP Kuivalta, SPK Reissu, Perkele ja emäntä hänellä kumppaneina. Arto Harju edelleen siinä kakkospaikalla, kolmantena Ville Siikasalo. Ei suurempia tietoja, sitten tulee neljäntenä Tero Jaatinen, Roppa Korjaamo Fiat, viidentenä Eero Simola, 23 autonasettaja Porvoosta, Porvoon autopalvelu, Autoreising, Porvoon autokatsastus ja Muovi Simola hänellä koneen ja häntiä hoitelee tässä vaiheessa. Numerolla 5 Hannu Heikkilä, tukijoina Viksus, Keltakangas, Sinisalon auton realisointi ja koneistuspalvelu Heikkilä. Hannu on 60, Nummeljokinen jokkiskuljettaja, joka on harrastanut jo 25 vuotta jokkista. Ei 4 kärjen eikä 5 kärjen eikä 6 kärjen suhteen mitään muutoksia. Vielä siellä 4 kärjen suhteen voi tapahtua ihan mitä vaan sen verran lähekkäin nuo kuskit. On pikkusen on Ville-Matti Vanhapiha pystynyt muuta kolmikkoa. Mitä Jaatinen pyörähtää, menettää ainakin yhden, menettää toisen sijaan, mutta se ei varmaan Teroa enempää haittaa. Kyllä hän olisi halunnut olla tuolla kärkitaistossa mukana, mutta ei ole ekan kaarteen jälkeen, pienien osumien jälkeen ollut enää mahdollista. Nyt käsittääkseni lähdetään neljännelle ja viimeiselle ratakierrokselle, saa siellä Ville-Matti olla tarkkana, ja jos et nyt ihan väärin muista, niin on se viime vuonnakin Ville-Matti Vanhapiha voitti. Sillä toi numero 1 on hänellä ja katsotaan pystyykö ottamaan siitä sitten vielä peräkkäisen voiton. Toinen peräkkäinen voitto. Mä aina ihmettelen, mistähän sellainen sanonta, koska se ensimmäinen peräkkäinen voitto on tullut. Kyllä Vanhapiha on nyt pystynyt karistamaan ja Siikasalo on noussut sieltä sitten kakkospaikalle. Harju tulee kolmantena, Simola neljäntenä, Heikkilä viidentenä ja Jaatinen kuudentena. Painotalo Viine JM voittoon. Vanhapiha kakkosessa ja Siikasalo kolmas on Harju neljä.